Hei ja tervetuloa kuuntelemaan meidän podcastia kestävistä alueellisista ruokajärjestelmistä. Minun nimeni on Johanna Tanhuanpää ja kanssani on keskustelemassa Patricia Wiklund. Terve. Aivan. Ja me ollaan molemmat Inveniirestä. Ja se syy, minkä takia me keskustellaan tänään alueellisista kestävistä ruokajärjestelmistä, on se, että meillä on ollut projekti niihin liittyen, joka on juuri päättynyt vuoden 2018 lopussa. Se alkoi 2017 kesällä. Ja se oli maa- ja metsätalousministeriön rahoittama projekti, ja sen tehtävänä oli nimenomaan pohtia sitä, että minkälainen olisi alueellinen kestävä ruokajärjestelmä, voidaanko sitä mallintaa jollain tavalla ja miten sitä voitaisiin siirtää sitten sitä mallia ja minkälaisilla työkaluilla. Ja tämän koko projektin alkuperäinen tausta on tuolla Suomen kiertotaloustiekartassa, josta ensimmäinen versio tuli jo pari vuotta sitten, ja nyt ollaan jo menossa ensimmäisellä päivityskierroksella, mutta siellä alkuperäisessä yhdeksi painopistealueeksi tunnistettiin kestävät ruokajärjestelmät, ja tämä on sieltä saanut alkunsa alun perin tämä projekti tai ajatus tähän projektiin. Ja nyt me käydään tässä podcastissa Patrician kanssa läpi, että mitä tässä nyt on oikeastaan tapahtunut tämän projektin aikana, ja erityisesti sitten sitä, että kun meillä on ollut pilottialueena Ahvenanmaa, eli me ei ole pelkästään työpöydän ääressä pohdittu näitä asioita, vaan meillä on ollut alue, tai se kuulukin tähän projektiin, että sai ehdottaa jotain aluetta, jossa sitten käytännössä testaillaan ja kokeillaan asioita, ja meillä se oli Ahvenanmaa. Ja nyt oikeastaan voisin alkuun kysyä Patricia sulta, että minkä takia Ahvenanmaa, miksi me itse ehdotettiin sitä, niin miksi me ehdotettiin Ahvenanmaata? No, Ahvenanmaa varmaan sen takia, että meillä oli jonkun verran historiaa jo siellä. Me oltiin tehty muutamia isompia muutosprojekteja ja tunnettiin aika hyvin ne ihmiset siellä, millä tavalla siellä toimitaan, minkälaista elintarviketeollisuutta ja maataloutta siellä on. Niin se tuntui aika niin kuin luonnolliselta vaihtoehdolta, ja samalla oltiin siellä Ahvenanmaalla puhuttu jo aiemmin siitä, että mitä ne voisi tehdä. Ne oli niin kuin miettineet paljon sitä, että mikä on niin kuin Ahvenanmaan elintarviketuotannon tulevaisuus ja mihin suuntaan ne haluaa viedä sitä, ja ne oli pohtineet aika paljon tätä vastuullisuusnäkökulmaa ja just tätä, että miten yhdistää tämmöistä pientä skaalaa myös siihen niin kuin aika isoon vientiteollisuuteen, mitä heillä on. Niin se oli varmaan yksi asia, se, että meillä oli sitä historiaa siellä. Sitten oli ehkä tämä kielikysymys yksi tärkeä. Se on kiva välillä tehdä myös ruotsiksi projekteja ja erityisesti yhdistää niin kuin Ahvenanmaata niin kuin enemmän tähän mantereen kysymyksiin ja asioihin, koska Ahvenanmaa on siinä mielessä mielenkiintoinen, kun se on siinä Ruotsin ja Suomen välissä ja se ottaa vaikutteita molemmista suunnista, niin siinä meillä on niin kuin kaikilla paljon opittavaa, kun se on semmoinen niin kuin sekamelska kaikkia näitä uusia ajatuksia ja virtauksia. Ja sitten se viimeinen varmaan on se, kun Ahvenanmaa on pieni, niin se on saari, se on kokonainen yhteiskunta, mutta niin kuin pienessä skaalassa, niin siellä on niin kuin helppoa, ainakin näin paperilla, niin helppoa toteuttaa tämmöisiä pilotteja ja testejä, koska siellä on niin kuin kaikki elementit, mitä tarvitaan sen tämmöisen pilotoinnin tekemiseen. Ja sitten myös tämmöinen hyvin tiivis ja semmoinen yhteiskunta, missä on niin kuin tiivit suhteet ja niin kuin helppo myös päästä niihin kanaviin ja niihin niin kuin organisaatioihin kiinni, jolla on sitten se vaikutusvalta
tehdä ja muuttaa asioita. Niin se on varmaan ollut myös yksi tärkeä asia, miksi mentiin sinne Ahvenanmaalle. Mm. Sä mainitsit jo tuossa, että siellä oli niin kuin jo pohdittu näitä vastuullisuusasioita ja siihen oli taustaa, niin kerron niistä vielä vähän, että mitä kaikkea siellä oli jo ennen kuin tämä nimenomainen projekti alkoi, niin siellähän oli jo tehty aika paljon kaiken näköistä. Joo, siellä oli varmaan niin monta tasoa, jos ajattelee niin kuin ihan niin kuin YK-tasolla nämä Sustainable Agenda 2030, niin se oli siellä taustalla ja se oli inspiroinut Ahvenanmaata tekemään omaa tämmöistä vastuullisuusagendaa, joka on tämä Bearcraft. Ja Bearcraft niin kuin, oli siis koko Ahvenanmaan, ei pelkästään. Se oli koko Ahvenanmaan vastuullisuusagenda, kyllä. Ja sen alle oli sitten syntymässä tämmöisiä eri toimialojen omia vastuullisuusstrategioita. Ja ennen kuin tätä projektia aloitettiin, niin se edellinen projekti, mitä meillä oli siellä, oli just nimenomaan sitten Ahvenanmaan vastuullisen elintarvikestrategian luominen. Ja se projekti oli jo kestänyt vuoden. Ja siinä oltiin määritelty Ahvenanmaan vahvuudet, mahdollisuudet ja oikeastaan kerätty ne toimenpiteet tämmöisiin keihäänkärki niin kuin aiheiksi. Ja se oli sit niin pitkällä se työ, että se strategia oli niin kuin valmis ja julkaistu, kun tämä projekti alkoi. Hmm. Okei, okay. No sitten me aloitettiin tämä projekti ja meillä oli ehkä semmoinen piirustuspöydällä aika semmoinen selkeä ajatus siitä, että no ensin luodaan sitä mallia, mietitään, että millainen se voisi olla, katsotaan vähän muualta, että mitä on tehty ja niin edespäin. Ja sitten luodaan niin ikään kuin semmoinen joku malli sille kestävälle alueelliselle ruokajärjestelmälle ja sitten lähdetään sitä toteuttaa ja testaamaan. Ja eihän se sitten mennyt ihan suoraan niin. Ja itse asiassa hän on se malli elänyt aika paljon, kun mä katsoin tuossa niitä ensimmäisiä versioita, että minkälaista ajatusta on ollut siellä aluksi siitä, että mitä se malli olisi, niin se on elänyt jonkun verran tässä matkan varrella ja oikeastaan nyt vasta ihan viime metreillä niin kuin saanut sellaisen lopullisen muotonsa, mutta et kun me ei tosiaan lähdetty niinku ihan nollasta, niin mikä siinä oli tavallaan, no nyt mä jo johdattelen, että se ei ollut ihan helppoa, että kun lähdettiin vähän niinku vauhdista liikkeelle, mutta miltä se niinku tuntui, sä enemmän siellä teit siellä Ahvenanmaalla, niin millaista se oli niinku yrittää sovittaa yhteen. Mä kysyn tätä oikeastaan sen takia, koska varmasti millä tahansa muullakin alueella voi hyvin olla se tilanne, että ei lähdetä ihan nollasta liikkeelle, vaan on kaiken näköistä jo tehty ja olemassa ja täytyy sovitella yhteen niiden olemassa olevien asioiden kanssa. Niin miten se niin kuin sujuu tai miltä se tuntui? Niin, sen täytyy varmaan ottaa muutama askel taaksepäin, koska just se elintarvikestrategian luomisprosessi, niin sehän on itsessään muutosprosessi. Jo se, ja se oli niin kuin ikään kuin vähän niin kuin puolessa välissä, kun aloitettiin tätä, että jos ajattelee semmoista niin kuin isompaa muutosprosessia, niin siinähän niin kuin ensin niin kuin pitää saada sitä tietoisuutta, että mistä on kysymys, sen jälkeen sitä asennemuutosta, jotta sitten pikkuhiljaa päästään siihen toimintaan, ja se, että mennään niin kuin siitä, että vastustetaan ja ei haluta tehdä, niin siihen, että hyväksytään, että maailma on muuttumassa ja pitää jotain tehdä, erityisesti jos jotenkin haluaa olla edelläkävijä jossain osa-alueessa. Ja sitten päästään just siihen, että ollaan valmiita ja myös halukkaita tekemään. Niin se itsessään on niin kuin
se ei mene ihan hetkessä se prosessi. Ja se oli niin kuin, kun tämä projekti alkoi, niin se oli alkanut niin kuin se asennemuutos, mutta se ei ollut vielä siinä, että kaikki olisi ollut valmiita tekemään reippaasti sitä muutosta. Niin se on ehkä hyvä pitää mielessä, että siinä oli niin kuin yksi iso muutosprosessi jo käynnissä, mutta ei ollut vielä päässyt ihan maaliin. Ja sitten niin kuin tuli tämä niin kuin vähän niin kuin vielä sen päälle jollakin tavalla. Samalla ne ovat niin kuin vahvistaneet toisiaan nämä projektit ihan valtavasti, että nehän on myös niin kuin antanut synergiaetua toisilleen, että siinä on paljon hyvääkin. Mutta sitten varmaan se, niin siinä on monta asiaa, sitten kun lähdetään sitä toimintaa tekemään, niin sehän ei aina mene niin kuin paperilla on piirtänyt, vaan meillä on aina niin kuin ihmisaspekti äärimmäisen keskeisessä roolissa ja tämmöinen muutos tapahtuu niin kuin sen kautta, että jokaisen yksilön kanssa pitää käydä sitä keskustelua ja miettiä yhdessä, että mitkä on ne sen yksilön tavoitteet ja ajatukset ja kuva siitä tulevaisuudesta ja mihin se on halukas sitoutumaan ja kuin minkä tyyppisiä tavoitteita se haluaa asettaa ja minkälaiset kapasiteetit sillä on. Ja jokaisen kanssa täytyy niin kuin melkein käydä tämä prosessi yhdessä läpi, että se on jokaisesta yksilöstä se muutos niin kuin tapahtuu. Ja sellainen vie aikaa, että sinänsä mä luulen, että jos miettii tätä prosessia, niin se etenee koko ajan, mutta yleisesti ihmiset on niin vähän ylipositiivisia siihen niin kuin aikakäsitteeseen, että ajatellaan, että asiat aina tapahtuu paljon nopeammin kuin mitä sitten todellisuudessa. Aivan. No mites mä jo viittasin tuossa siihen, että me luotiin nyt tässä tämmöinen malli, että se oikeastaan matkan varrella niin kuin muuttui, ja mehän mietittiin siinä paljon, oikeastaan varmaan itsekin lähdettiin ehkä siitä ajatuksesta, että no pystyykö tästä nyt ihan piirtämään jonkun semmoisen kuvan tai mallia, lähdettiin pohtimaan erilaisia, että kun niitä löytyy, että on olemassa esimerkiksi agroekologinen symbioosi on yksi malli tavallaan tämmöiselle alueelliselle, ja on tämmöisiä agrohub-malleja ja niin edespäin. Mutta sitten me oikeastaan, meidän ajatushan muuttui siinä, että me tavallaan todettiin, että no mut ei oikeastaan ole mahdollista määritellä sellaista, että tämä on nyt se paras malli ja näin pitäisi järjestää, tai että tuosta jollain alueella pitäisi aina olla näitä jotain tiettyjä, että pitää löytyä aina härkäpavun viljelijä ja pitää löytyä biokaasulaitos ja pitää löytyä kierrätyslannoitteiden valmistaja ja sitä ja tätä ja tota. Että sellaisia malleja ei ole niin kuin mahdollista määritellä, että tarkalleen, että mitkä nimetyt toimijat pitäisi löytyä tai miten niiden välillä pitäisi mennä niin kuin materiaalivirrat tai energiavirrat tai muut niin kuin henkiset virrat ja muut niin kuin yhteydet ja niin edespäin. Ja sitten me tultiin oikeastaan siihen, että no se, mitä me voidaan määritellä siinä mallissa tai mikä se malli voi olla, on se, että me voidaan niin kuin määritellä se, että mille niin kuin arvoille se perustuu, eli käytännössä se, että mitä, kun puhutaan vastuullisuudesta, että mitä se vastuullisuus niin kuin tässä yhteydessä tarkoittaa, eli mitkä on ne niin kuin perustavat arvot. Sitten me todettiin, että semmoiset niin kuin toimintaperiaatteet voidaan myös määritellä, ja me päädyttiin tässä määrittelemään niin, tai se oikeastaan olikin jo aika niin kuin lähtökohta, että se kiertotaloudellisuus on semmoinen yksi niin kuin keskeinen periaate, ja sitten toinen, mihin me päädyttiin, oli tämmöinen, niin kuin, me ollaan englanniksi puhuttu people powered, eli tämmöinen niin kuin ihmiskeskeisyys tai ihmislähtöisyys tai ihmisvoimalla toimivat niin kuin systeemit, niin me todettiin, että se on myös semmoinen tosi keskeinen periaate. Ja sitten me lähdettiin niistä oikeastaan vielä sit eteenpäin, että no, sit pystytään määrittelemään tavallaan semmoisia niin kuin toiminta-alueita, että mitä,
minkälaisia asioita siellä pitäisi tapahtua. Me päädyttiin nyt 4 semmoiseen hyvin yleisluontoiseen toiminta-alueeseen, että voi olla niinku tämmöistä fiksua tuotantoa ja fiksua kiertoa ja sitten fiksua kulutusta ja fiksua yhteisöä. Ja näistä 2 ensimmäistä nyt kytkeytyy sinne kiertotalouteen suoraan ja sitten taas nämä 2 jälkimmäistä siihen ihmiskeskeisyyteen tai ihmislähtöisyyteen. Mut mites sitten, kun meillä oli nämä niin kun nämä ajatukset ja mallit saatu paperille, tai ne pyöri siinä, ne ei ehkä ollut vielä ihan löytänyt yhteen kuvaan paikkaansa, että miten nämä nyt asemoituu toisiinsa ja niin edespäin, mutta sä oot kuitenkin käynyt näitä asioita läpi siellä Ahvenanmaalla niiden toimijoiden kanssa, ja siellähän on niin kuin paljon kaiken näköistä jo tekeillä, niin kuin meidän projektista riippumatta, että meidän projektissa se ei ollut se pointti, että me niin kuin hirveästi saataisiin alulle mitään sellaisia niin kuin kokeiluja tai pilotteja tai projekteja, mutta siellä niitä oli kuitenkin joka tapauksessa, niin miltä tämä nyt sitten tuntui, tämä malli, niin kuin istuuko tämä käytäntöön tai toimiiko tämä tällaisenään tai millaisia kokemuksia sulla on siitä? No se on varmaan semmoinen asia, että siinä se korostuu sen kiertotalouden haasteet oikeastaan, ne korostuu siinä kun sit lähdetään implementoimaan siinä todellisuudessa, että kiertotalous itsessään ehkä pitää vähän ensin pohtia sitä, että mitä se niinku tarkoittaa ja mitä se vaatii niinku toimijoilta ja sen kautta myös mitä mahdollisuuksia se antaa toimijoille, niin sehän on semmoista niinku vähän systeemiajattelua, elikkä kaikki ovat kytketty toisiinsa, kaikki ovat jotenkin riippuvaisia toisistaan. Kaikki toiminnat pitää nähdä niin kuin osana jotain elävää järjestelmää, että ei oikein pysty niin kuin pilkkomaan pieniksi osiksi ja sitten vaan ottamaan jonkun osa-alueen ja sanoa, että okei, tämä on se, mitä mä nyt tässä hallitsen ja tätä mä kehitän näin ja näin, vaan kiertotaloudessa kaikki ovat kytketty toisiinsa, pitää olla semmoinen vähän niin kuin helikopteri niin kuin näkökulma siihen, että sä näet ne kokonaisuudet, miten ne on yhteydessä toisiinsa. Ja myös tämmöinen hyvin vahva taas niin kuin vuorovaikutus, niin kuin elementti, mihin kuuluu myös niin kuin luottamus ja se, että sä ymmärrät, että kiertotaloudessa sä oot niin kuin hyvin riippuvainen muista toimijoista, että jos näitä niin kuin businessmalleja pitää saada käytäntöön, niin pitää myös hyväksyä sen, että sä et enää niin kuin vaan hallitse sitä omaa liiketoimintaa, vaan sä oot myös niin kuin riippuvainen muiden toiminnasta ja miten ne sitten yhdessä luovat sitä lisäarvoa ja saavat niin kuin asiat kiertoon. Ja mä luulen, että niin kuin vaan se ajattelumuutos, niin se vaatii valtavasti. Ja sitten kun se on ymmärretty ja muutettu taas siihen toimintaan, niin silloin tämän tyyppiset niin kuin mallintamiset, mitä meilläkin on, niin ne alkaa toimia. Koska sitten on niin kuin itsestään selvää, että no näinhän se on, että siinä on ne fiksut alueet ja ne on kaikki kytketty toisiinsa ja sitten yksi keskittyy enemmän kiertotalouteen ja toinen sitten enemmän siihen niin kuin yhteiskunnalliseen aiheeseen. Jotenkin siinä vielä, mitä enemmän tekee nyt sen kiertotalouden kanssa töitä ja pohtii ja miettii näitä tai liiketoimintamalleja, mitä me nyt tehdään paljon, niin jos tämä asia ei ensin ole siellä ytimessä, niin näistä malleista ei saa irti sen, mitä pitäisi saada irti. Mm. Osaisinko sinä nyt selittää nyt oikein? Joo, eli niin kuin tosi paljon on tavallaan, että se ydinasia on se, että pitää vähän niin kuin muuttaa niitä ajatusmalleja ja ajatuksia siitä, että miten toimitaan muiden kanssa yhteistyössä ja myös ehkä ajatusta siitä, että mikä ruokajärjestelmä oikeastaan on. Että se ruokajärjestelmän pointti ja tarkoitus ei ole vaan tuottaa ruokaa mahdollisimman tehokkaasti ja nopeasti ja halvalla, vaan että ruokajärjestelmä on itse asiassa asia, jolla on
hirveän paljon kaikkia muitakin tarkoituksia ja mahdollisuuksia ja just sitä niin kuin yhteisöllistä aspektia ja ihmisten niin kuin luontoyhteyteen ja kaikkeen tällaiseen ja maaseudun ja kaupunkien väliseen yhteyteen ja niin edespäin, että sillä on paljon muutakin tarjottavaa ja paljon muitakin tehtäviä sillä ruokajärjestelmällä kuin pelkästään ruoan tuottaminen, niin sekin voi olla sellainen asia, joka ehkä vähän vaatii sellaista niin kuin ajattelutavan keikauttamista joillakin. Ja sehän on tämmöinen kehys, niin kuin se, mikä on system thinking suomeksi? No, tämmöinen niin kuin systeemiajattelu. Onko se vaan niin se helposti systeemiajattelu? Niin sen niin kuin pitää laittaa paikoillaan. Ja tämä on nyt tämä paradigma muutos ja se, mitä meillä niin kuin on tapahtumassa joka tapauksessa, niin se vaatii todella sen systeemiajattelun. Ja mä luulen, että jos sen niin kuin unohtaa, se on aina niin kuin tärkeää tietysti, että nopeasti päästään toimintaan ja saadaan näitä uusia projekteja alkuun ja saadaan tätä niin kuin käytäntöä liikkeelle, mutta jos ei ymmärrä niin kuin sitä kokonaisuutta ja minkälaiseen niin kuin tämmöiseen kehikkoon niin kuin kuuluu, niin silloin näistä toimenpiteistä ei niin kuin oikein saa sen synergiaedun irti, vaan sen takia se on niin tärkeä niin kuin osittain ymmärtää tätä niin kuin konseptuaalista tasoa, mutta sitten toisaalta myös niin kuin olla nopea ja fiksu siinä, millä tavalla sitten ne ajatukset siirretään sinne toimintaan. Et se on niin kuin, se on mun mielestä ollut yksi näistä tärkeimmistä asioista täällä Ahvenanmaalla nimenomaan just tämä, että miten yhdistää näitä kahta ja sitten mitä työkaluja pitää kehittää, jotta tämä niin kuin liikkuminen myös onnistuu helposti. Joo, ja sehän oli oikeastaan se, sit, mitä me kun niin kuin tavallaan tunnistettiin tätä, että nämä on niin kuin tärkeitä, niin se on oikeastaan sit se, mihin se meidän malli vastaa, just se, että se antaa semmoisen niin kuin yhteisen ajattelukehikon ja suunnan ja sellaisen, että tämä on se maailma, missä niin kuin toimitaan. Ja just esimerkiksi ne 4 toiminta-aluetta, ne fiksut alueet, mitkä me nyt ollaan ne nimetty, niin nekin on tavallaan semmoinen, että se ei... Niitä ei pidä niin kuin ajatella, että ne on semmoisia rajoittavia, että okei, että nyt kun tässä on niin kuin fiksu tuotanto, niin nyt sitten vaan tehdään jotain niin kuin resursseja. Voi olla esimerkiksi resurssitehokkuutta tai se voi olla vaikka niin kuin jätteiden vähentämistä tai toisaalta fiksu kierto voi olla, niin kuin, just jos puhutaan maataloudesta, niin vaikka kierrätyslannoitteiden käyttämistä tai se voi olla niin kuin tuotannon sivuvirtojen parempaa niin kuin kaupallistamista ja niin edespäin, mutta ei se tarkoita, että pitää rajoittua vaan niihin vaan, että ne antaa nyt jonkun semmoisen kehikon, että minkälaisiin asioihin sitä huomioon kannattaa suunnata niin kuin suuria tämmöisiä osa-alueita, koska se niin kuin tunnistettiin ja ajateltiin just, että helposti jää, kun on kaiken näköisiä projekteja, kokeiluja, pilotteja, jotka on niin kuin toiminnassa ja ne on äärimmäisen tärkeitä, ilman niitä ei tapahdu yhtään mitään, että jos vaan niin kuin koko ajan mietitään ja pyöritellään sitä mallia ja ollaan siellä niin kuin ideoiden ja konseptien tasolla, niin tietenkään mitään ei sitten niin kuin käytännössä tapahdu. Maailma ei välttämättä muutu vielä pelkästään niillä konsepteilla ja ideoilla, vaan tarvitaan sitä niin kuin käytännön toimintaa, mutta siinäkin sitten just, että se tavallaan niin kuin pysyy niissä raameissa tai pystyy asettamaan sen johonkin kontekstiin, että ne ei jää sellaisiksi yksittäisiksi, että tuolla tapahtui tollasta ja tuolla oli tommonen. Ja sitten tavallaan jää näkymättömäksi tai hämäriin se, että oliko näillä joku kytkös toisiinsa tai miten ne sijoittuu tähän niin kuin isoon kuvaan. Niin se, mä ajattelen itse, että se on ehkä se meidän mallin niin kuin suurin semmoinen positiivinen juttu on just se, että se tarjoaa semmoisen kehikon siihen, että pystyy asettamaan, että nyt jos meillä on täällä tämmöinen yksittäinen projekti, jossa mietitään jonkun tietyn sivuvirran hyödyntämistä, niin mitä se oikeastaan on, mihin se asettuu siinä niin kuin isommassa kuvassa. Tämä malli kans mun mielestä, mitä se tuo lisäarvoa, on se, että pystyy niin kuin näkemään näitä mahdollisuuksia vähän
eri tavalla kuin ennen. Et just nämä alueet, niin nehän haastaa vähän sitä meidän ajattelua ja sen kautta myös auttaa meitä näkemään niitä mahdollisuuksia ihan eri tavalla. Et usein jää niin kiinni niihin vanhoihin toimintatapoihin ja ajattelutapoihin, että sitten ei niinku aina näe sitä mahdollisuutta, kun se sieltä niinku pikkuhiljaa niinku tulee esille ja kasvaa. Mutta tämän mallin avulla niin yhtäkkiä maailma näyttääkin vähän erilaiselta, kun sen hyödyntää jossain tietyssä liiketoiminnassa tai tuotannossa. Mm. Niin se on niinku selvästi ollut sellainen niinku vähän sellainen aha-elämys. Monelle se, että okei, että en voi nähdä tällä tavalla ja mitä kaikkea uutta se sitten tuo siinä. Ja ylipäätään niin kuin se, mitä tämä nyt edustaa paljon, tämä malli kanssa, se, että opitaan, niin kuin, jätetään se suora viiva tai se nuoli, joka aina niin kuin osoittaa niin kuin lineaarisesti johonkin ja ajatellaan, että jos on se kierto, niin mitä se tarkoittaa sitten käytännössä mun toiminnassa. Niin sehän jo pistää niin kuin ajatukset uudelle polulle. Aivan. Nyt mä sanon tähän väliin sivuhuomautuksena, että nyt kun me puhutaan tästä mallista ja näistä periaatteista ja toiminta-alueista ja niin edespäin, niin nämä kaikki on löydettävissä. Me ollaan tehty maksuton kurssi meidän Teachable alustalle, johon voi rekisteröityä ja siellä käydään näitä tarkemmin läpi ja siellä on myös ladattavissa infograafeja ja muuta materiaalia, josta niin kuin näkee, että mitä nämä nyt sitten on, kun me ei tässä nyt sanallisesti pelkästään ole hankala, jos ei ole visuaalisesti jotain edessä, niin me ei nyt aleta ehkä niitä sillä tavalla käymään läpi, mutta ne on kaikki löydettävissä ja ladattavissa sieltä. Mutta sitten oikeastaan tuli tuossa mieleen, että mä ajattelin, että puhutaan vielä siitäkin, kun meillä on nyt tosiaan ne kaksi perus, tavallaan ne toimintaperiaatteet. Et se tuli vähän niin kuin annettuna se kiertotaloudellisuus. Se tuli jo sieltä tavallaan, että mikä oli tämän projektin lähtökohta, että se tausta on siellä kiertotaloustiekartassa ja mekin oltiin niin kuin, ja ollaan vahvasti sitä mieltä, että se kiertotaloudellisuus on niin kuin se tie tulevaa ja se arvon säilyttäminen ja kasvattaminen ja pitäminen siinä systeemissä niin kauan kuin mahdollista ja näin, mutta sitten se toinen aspekti, että minkä takia me ollaan oikeastaan otettu sitten se people powered, se ihmislähtöisyys tai ihmiskeskeisyys siihen niin kuin nostettu sen kiertotaloudellisuuden rinnalle semmoiseksi toiseksi niin kuin toiminta periaatteeksi, niin ehkä me voidaan siitä vähän keskustella. Ja musta tuntuu, että se varmaan aika paljon lähti meillä esimerkiksi siitä, että me aika alkuvaiheessa jo niin kuin näin kuin me ei olla ahvenanmaalaisia, niin tietyllä tavalla ulkopuolisena katsotaan sitä ja tutkaillaan ja tarkkaillaan niitä ihmisiä ja mehän aika nopeasti niin kuin tunnistettiin se, että siellä on tällaisia niin kuin hyvin, he itsekin joku nimitti itseään tällaiseksi tulisieluisiksi ihmisiksi, että he on tosi niin kuin kiinnostuneita siitä ruokajärjestelmästä ja niiden asioiden kehittämisestä ja on niin kuin tosi sydämellä ikään kuin mukana siinä asiassa. Mä luulen, että se oli varmaan meillä sellainen, mikä niin kuin osaltaan johti siihen, että me ajateltiin, että tämä ihmisaspekti ja se niin kuin että siitä on oikeasti itse kiinnostunut ja haluaa itse henkilökohtaisesti tehdä jotain sen eteen, niin mä luulen, että se oli sellainen yksi tekijä, minkä takia me nostettiin se people powered siihen rinnalle tämmöiseksi toiseksi. Ja sitten me alettiin niin kuin puhua ruokakansalaisuudesta, koska sitä se sitten käytännössä on, että jos sä oot niin kuin tällainen aktiivinen ihminen niin, ja näet, että sä haluat osallistua siihen ruokajärjestelmään. Tai me oikeastaan tunnistettiin, että sen takia pitää puhua tällaisesta aktiivisesta ruokakansalaisuudesta, että se toisaalta niin kun tekee sitä ajatusmallin muutosta siitä, että huomataankin, että se ruokajärjestelmä ei ole jotain, mikä tapahtuu jossain muualla, vaan se tapahtuu tässä ja nyt, ja se ei ole mitään sellaista, mikä
joku muu jossain määrittelee, vaan että mulla on itselläkin niin kuin mahdollisuus vaikuttaa siihen ja ikään kuin ottaa omistajuus siitä ruokajärjestelmästä, mikä toisaalta niin kuin antaa mahdollisuuksia ja voimaannuttaa ihmisiä, mutta toisaalta se tietysti myös asettaa sitä vastuuta, että no, mun myös pitää tehdä jotain. Että tämä on niin kuin mun vastuulla myös osaltaan tämä ruokajärjestelmä. Ja sitten alettiin puhua siitä ruokakansalaisuudesta ja niin edespäin. Ja todettiin, että se on tosi keskeistä. Mutta miten tämä, niin kuin, miltä sä näet, että tämä niin kuin näyttää Ahvenanmaalla? Tai miten tämä ilmenee? Tai miten sä näet, että toi puoli kehittyy meillä? No se ruokakansalaisuus on varmaan just siellä Ahvenanmaalla niin kuin aika vahvakin ilmiö, ja se on pitkään ollut. Paljon kiitosta kuuluu tietysti Leena Brennerille, joka on siellä Ahvenanmaalla just yksi näistä tulisieluista, joka on monta vuotta jo kehittänyt sitä paikallisruokaa ja niin kuin elämyksiä maalla. On tämä Sjördefest-konsepti, niin joka on pyörinyt Ahvenanmaalla pitkään ja on niin kuin koko ajan korostanut ja tuonut esille tämän niin kuin kulttuurisen aspektin siitä ruoantuotannosta ja kuin tärkeää se on, että kuluttaja ja ihmiset ylipäätään ymmärtää, mistä ruoka tulee ja miksi se on arvokasta ja niin poispäin. Niin se on niin kuin varmaan yksi sellainen, että siinä on ollut sellainen niin kuin vahva alusta jo niin kuin pitkä. Mutta sittenhän se tuli mukavasti tämän projektin aika alkuvaiheessa, niin syntyi tämmöinen pieni niin kuin liike Ahvenanmaalla, mitä nykyään nimetään Axgaan liikkeeksi. Ja se on niin kuin yhden miehen idea, joka niin kuin lähti sit leviämään ja koko ajan se löytää vähän uusia ilmentymiä, tämä koko Axgaan ajatus. Mutta sehän niin kuin Axgaan sana. Okei, sä oot just menossa siihen. Niin. Että Axgaan sana tulee niinku siitä, että jos Suomella on tunniste.fi, niin Ahvenanmaalle se on .ax. Ja sitten tietysti gaan, niinku vegaani tai joku muu tällainen, niinku, että se vähän määrittää niinku sen syömisajattelun. Niin Axgaan käsite on ei ole nyt niin tarkasti määritelty, mutta periaatteessa tarkoittaa sitä, että yrittää syödä mahdollisimman paljon paikallista lähellä tuotettua ruokaa ja myös niin kuin aika voimakkaasti aina tuo sen esille. Eli esimerkiksi jos käy ravintolassa tai on järjestämässä jonkun tilaisuuden tai jotain sellaista, niin sitten aina varmistaa sen, että onhan tämä ruoka nyt mahdollisimman paljon tätä Axgaan niin kuin raaka-ainetta sitten mukana siinä. Ja tämä on niin kuin vähän lähtenyt sellainen niin kuin tämän yhden miehen ajattelusta niin kuin eteenpäin, että nyt jo huomaa niin kuin kaiken maailman tämmöisiä vähän uusia ideoita ja projekteja sen ympärillä. Ja se on niin kuin hyvä merkki kans, niin kuin tässä mitä sä aiemmin sanoit, että niin kuin miten yksilökin voi ottaa vastuuta ja alkaa tehdä jotain ja saada sitä muutosta aikaiseksi. Joo, että se vaatii just sitä ajattelutavan muutosta sinänsä, että jos se niinku perinteinen ajatus monella meistä on, että se millä me, niinku me syöjät, jos me ei olla tuottajia tai jotain muita, vaan että me ollaan niinku siinä roolissa, että me syödään ruokaa, niin se perinteinen ajatushan on, että no me ollaan niinku kuluttajia, me ollaan siellä tavallaan passiivisesti viimeisenä, että me sitten vaan syödään niitä, mitä sieltä tulee, ja me ei tavallaan muuten ehkä kauheasti osallistuta siihen. Tietysti se on tosi niin kuin arvokas, kun mehän lähdettiin sitten miettimään, että no okei, okay, että ei kaikista ihmisistä koskaan tule sellaisia niin kuin tulisieluja ja aktivisteja ja sellaisia, jotka koko ajan, kaikkien elämäntehtävä ei ole niin kuin kehittää ruokajärjestelmää ja voi jopa työskennelläkin jossain muussa kuin elintarviketuotannon parissa ja niin edespäin, että monellahan tietysti se luonnollinen rooli ruoan suhteen on nimenomaan olla se ruoan syöjä, mutta sitten me niinku päädyttiin siihen, että no okei, on hyvin erilaisia tapoja olla aktiivinen ruokakansalainen, että se ei suinkaan ainoastaan tarkoita sitä, että sun pitäisi jotenkin
olla niin kuin itse aktivistina siellä, vaan että se syöminen on yksi tapa, se on tavallaan se niin kuin aktivaattorirooli, että jos meillä ei olisi syöjiä, ei olisi niin kuin kysyntää, se on se normaali kansantalouden niin kuin perusajatus, että pitää olla kysyntää ja tarjontaa ja muuten ei ole niin kuin sitä systeemiä olemassa ollenkaan, niin se on ilman muuta tosi tärkeä rooli, se syöjän roolikin, ja siinä voi koko ajan, siinähän joka ikinen kerta, kun me jotain ostetaan, niin me toteutetaan jonkunnäköisiä valintoja sen suhteen, että mihin me halutaan sitä rahaa pistää ja mitä me halutaan tukea tai minkälaista tuotantoa edistää ja niin edespäin. Mutta sittenhän me tunnistettiin, että no sitten on tietysti erilaisia tapoja, että voi niin kuin olla tukiroolissa, että on niitä, jotka niin kuin esimerkiksi tutkii asioita tai on aluekehittäjiä tai niin edespäin, että voi olla semmoinen rooli jossain tilanteessa, että tukee ja tavallaan luo mahdollisuuksia tai tuo alustoja tai sitten voi olla se, joka niin kuin tekee ja valmistaa ja tuottaa sitä ruokaa ja sillä tavalla luo sitä muutosta ja niin edespäin. Et me niin kuin tunnistettiin sitä, että se ruokakansalaisuus, aktiivinen ruokakansalaisuus on niin kuin tosi tärkeää, se, että jokainen henkilökohtaisesti jollain tavalla tunnistaisi sitä, että hei, minäkin olen osa sitä ruokajärjestelmää ja silti sen ei välttämättä tarvitse tarkoittaa sitä, että täytyisi niin kuin lähteä itse viljelemään jotain porkkanoita tai niin edespäin, vaan on hirveän monta erilaista tapaa ja keinoa sitten toteuttaa sitä ruokakansalaisuutta, mutta se oli varmaan se, miksi me haluttiin se nostaa siihen rinnalle, että me nähtiin, että se on niin tärkeää, että siihen niin kuin ihmiset henkilökohtaisesti jollain tavalla niin kuin ottaa omistajuutta siitä ruokajärjestelmästä, eikä vaan niin kuin heittäydy siihen tai jättäydy siihen, että en mä voi vaikuttaa mihinkään ja se on jotain, mikä on jossain muualla ja joku muu päättäjä määrittelee. Ja tämä on myös tämä ruokakansalaisuudesta löytyy myös materiaalia sieltä verkkokurssista. No oikeastaan sitten, mitäs nyt sitten, mitä Ahvenanmaalla oikeastaan, voitko antaa jotain semmoisia käytännön esimerkkejä, ei tarvitse nyt välttämättä mennä niiden meidän fiksujen alueiden mukaan, mutta mitä Ahvenanmaalla esimerkiksi niin kuin tapahtuu tai mitä siellä on tehty tämmöisiä, jotka vähän niin kuin toteuttaa tämmöistä kiertotaloudellista tai ihmiskeskeistä, ihmislähtöistä ruokajärjestelmää, niin mitä siellä tapahtuu? No, nythän tämän koordinoijan roolissa mä olin niin kuin kesään asti viime vuonna. Ja sen jälkeen siellä on sitten jatkettu sitä kehitystyötä omin voimin, mutta jos niinku vielä palaan siihen, just siihen muutosprosessiin, että on se tietoisuus, se asennemuutos ja sitten se toiminta, niin se mikä nyt on ollut niin kivaa nähdä, tietysti aina on kärsimätön ja haluaa, että asiat menisivät nopeammin, mutta kuitenkin nyt jo näkee sen, että sitä toimintaa alkaa olla, eli ollaan selvästi menty siitä asennemuutoksesta siihen toimintaan. Ja tietyt toimijat tietysti tekee tämän nopeammin ja toiset vähän hitaammin, mutta selvästi alkaa olla merkkejä, mikä on mun mielestä tosi ilahduttavaa. Ja jos nyt katsoo yleisellä tasolla, niin esimerkiksi nämä luomuviljelijät ja heidän järjestö, niin ne ovat ottaneet hyvin aktiivisen roolin ja ovat niin kuin lähteneet opiskelemaan näitä regeneratiivisia uusia niin kuin maataloustuotantomenetelmiä, permakulttuuria ja conservative farmingia ja sen tyyppisiä, järjestävät kursseja ja niin kuin jakavat sitä ymmärrystä ja tietoa. Se on mun mielestä tosi positiivista. Sitten Ahvenanmaalla on leader, joka jakaa rahaa erityyppisille projekteille, erityisesti jos siinä on jonkunlainen tämmöinen ympäristö
aspekti, niin siinä näkee sen, että tämän viimeisen vuoden aikana, miten on alkanut tulla enemmän ja enemmän hakemuksia liittyen luonnonlaitumiin ja erityyppisien biotooppien niin kuin pelastamiseen ja sen tyyppisen, mikä eläinten avulla yritetään niin kuin taas elvyttää ja pitää kunnossa näitä mahtavia luonnonlaitumia, mitä nyt Ahvenanmaalla on vielä paljon verrattuna mannermaahan. Ja sitten myös tämmöisiä niin kuin yksittäisiä viljelijöitä, jotka ovat päättäneet, että ne haluaa, vaikka ne on enemmän ehkä siinä tehotuotannossa ja tämmöisessä niin kuin keskittyy ja johonkin tiettyyn viljelykseen, niin kuitenkin on alkanut kehittää tämmöisiä vähän omia, myös vähän niin kuin ympäristöprojekteja, niin niitä on alkanut näkyä jonkun verran, mitä on positiivista. Sitten siinä teollisuuspuolella, niin siinä kalankasvattajat ovat olleet hyvin aktiivisia, ja siinä yksi tämmöinen tärkeä niin kuin teknologinen projekti, joka on työn alla, on tämän kalanperkun jätteen niin kuin hyödyntäminen, eli se, että saataisiin tästä sivuvirrasta joku arvokas tuote, niin se on ollut yksi tärkeä. Ja sitten myös se biokaasu niin kuin mädätteestä, miten siitä saisi ravinteet takaisin kiertoon, se on ollut yksi projekti Ahvenanmaalla. Ne on nyt tämmöisiä esimerkkejä enemmän siitä tuotannosta ja sit kierrosta. Ja sitten tällä toisella puolella ehkä enemmän on tästä Axganista puhuttiin jo. Sitten on kehitteillä tämmöinen terroir ja merroir atlas, eli lähdetään hakemaan näitä ahvenanmaalaisia perinteitä liittyen ruokaan ja makuja ja lajikkeita ja reseptejä ja sen tyyppistä, kerätään ne yhteen. Se on mun mielestä niin kuin positiivinen, hieno asia. Ja mitä muuta? No sittenhän tietysti jo sellaista niin kuin olemassa olevaa ja mitä muuallakin, mutta Rekohan on aika vahva Ahvenanmaalla, ja sittenhän siellä on esimerkiksi mielenkiintoinen Emmauksella on niin kuin kahvilaravintola, jossa he yrittää niin kuin tuottaa mahdollisimman ilmastoystävällistä ruokaa, ja siellä myös työllistetään pitkäaikaistyöttömiä, eli siinä on myös niin kuin tämmöinen yhteisöllinen, sosiaalinen aspekti mukana, ja samalla kiinnittää huomioon ruoan ilmastovaikutuksiin ja hävikkiin ja niin edespäin. Joo, ja sitten tietysti pitää muistaa nämä isot toimijat, niin kuin just Schördefest, niin kuin porukka, joka jatkuvasti tekee niin kuin uusia asioita ja laajentaa ja kehittää niin kuin kaikki, mitä liittyy just tähän niin kuin paikalliseen ruoantuotantoon. Ja sit myös se, mikä on hienoa, että koska yksi tärkeä asia tämmöisessä on aina se viestintä ja se, että jaetaan sitä tietoa, kuunnellaan niin kuin muita toimijoita ja yritetään löytää niin kuin yhteisymmärrystä ja sitä, ehkä sitä yhteistä niin kuin tavoitekuvaa, niin siinä taas se porukka, joka on niin kuin hyvin voimakkaasti vienyt näitä asioita eteenpäin, on taas ne kalankasvattajat, että heillähän on nyt käynnissä sitten vähän isompi tämmöisen strategisen viestinnän kokonaisuus, missä ne aktiivisesti lähtee kertomaan omasta tuotannosta ja sen mahdollisuuksista, mutta myös haasteista ja viestii myös näitä kaikkia toimenpiteitä, mitä ne kuitenkin ovat tehneet viimeisten 20 vuoden aikana, ja yrittää niin kuin sen kautta avata paremmin syöjille nimenomaan se, että mitä se on se kalankasvatus nykyään ja miten voimakkaasti se on muuttunut ja mitä kaikkea uutta se tuo koko ajan. Ja sehän on sinänsäkin mielenkiintoinen ja ajankohtainen ja kytkeytyy taas isompaan yhteyteen, että niin kuin jos puhutaan koko Suomen mittakaavassa, niin se faktahan on, että syödään isolta osin tuontikalaa ja kotimaista kasvatettua kalaa tai kalastettua kalaa,
aina vaan vähemmän tai ei ainakaan enemmän. Että se lisäys tulee koko ajan sieltä tuontikalasta, vaikka meillä on kotimaassakin hienoa kalankasvatusta ja kalastusta ja hyvin vastuullisesti. Että esimerkiksi WWF:n kalaoppaan vihreällä listalla on kotimainen kasvatettu kirjolohi esimerkiksi, joka on se päätuote siellä Ahvenanmaan kalankasvatuksessa. Ja se kytkeytyy niin kuin siihen keskusteluun, että pitäisi syödä enemmän kalaa ylipäätään ja olisi hyvä syödä sitten mahdollisimman vastuullisesti ja tietysti kiva ja hyvä syödä kotimaista ja sitten päästään siihen, että no onko sitä tarjolla ja niin edespäin, että se kytkeytyy isompaan kokonaisuuteen ja keskusteluun sekin asia. Mm. Mutta se vielä, jos niinku vähän miettii just sitä, että mitä Ahvenanmaalla nyt tapahtuu, niin se asia, mikä voisi olla mun mielestä paremmin ja mikä oli myös tässä meidän koko projektissa niinku ehdotuksena tämän niinku koordinoijan rooli, että kuinka tärkeä se on. Ja mun mielestä siinä, kun sitä nyt päästiin tekemään sitä roolia yli puoli vuotta kuitenkin käytännössä, niin kuin kuitenkin kuin nopeasti se toi tätä asennemuutosta ja sen kautta sitä halukkuutta toimia eri tavalla, niin nyt kun sitä roolia nyt sitten ei tällä hetkellä ole siellä, niin se näkee, jos ei mitään muuta, niin se näkee siinä, että asiat tapahtuu hitaammin. Mm. Se oli niinku yksi semmoinen, niinku, se oli tämmöinen vauhdittaja, ja sitten se toinen just siinä, kun toimisin roolissa, ja pystyi vähän toimimaan semmoisena niin kuin systeemiajattelijana, että osaisi yhdistää näitä eri toimijoita toisiinsa ja niin kuin näyttämään heille, mitkä ne yhteydet oli ja miten ne voisi niin kuin sen sijaan, että ne aina toimisi ikään kuin vähän niin kuin siiloissa, niin se, että kun ne yhdessä toimii, niin mitä kaikkia uusia mahdollisuuksia ne saa aikaiseksi ja kun ne myös niin kuin näkee näitä, enemmän näitä kokonaisuuksia eikä osia, niin kaikki tämmöinen niin kuin nyt kun sitä ei ole siellä, niin tuntuu jotenkin, että Ahvenanmaa vähän niin kuin menettää nyt sen mahdollisuuden olla edelläkävijä tässä sekä kiertotaloudessa että tämmöisessä alueellisessa vahvassa ruokajärjestelmän kehittämisessä. Nyt kun sä viittasit tähän koordinaattorin rooliin ja niin edespäin, niin sehän mä taas sivuhuomautuksena kerron, että se on osa sitä mallia, että me tunnistettiin, että pitäisi olla tämmöinen joku koordinaattori just sen takia, mitä sä nyt äsken sanoit, että jotta asiat menis eteenpäin ja jotta ne menis niin kuin samaan suuntaan ja jotta pystyttäisiin niin kuin yhdistämään se, mistä jo aikaisemminkin puhuttiin, että on ne ideat ja ajatukset ja konseptit ja ne suuret visiot ja kuvat, ja sitten toisaalta on niinku käytännön toimintaa, ja siihen väliin tarvitaan joku semmoinen yhdistävä lenkki, joka niinku huolehtii siitä, että jotain tapahtuu ja niinku kokoaa niitä asioita yhteen ja niin edespäin. Ja me hahmoteltiin siihen myöskin sitä koordinaattorin sellaista tehtäväkenttää tai vähän oikeastaan semmoista tehtäväkuvausta, että no mitä se koordinaattorin työ sitten käytännössä, niin kuin minkälaisista osioista se koostuu, ja tämä löytyy myös sieltä kurssimateriaaleista. Mutta oikeastaan ehkä tuosta voidaan päästä nyt sitten siihen, että no, sä jo mainitsit, että nyt esimerkiksi, että nyt ei ole sitä koordinaattoria tuosta. Mulle tuli mieleen, että yksi asiahan, mikä me niin kuin huomattiin, ja jos mennään vähän semmoiselle niin kuin yleisemmälle tasolle, että no minkälaisia tämmöisiä avainasioita tästä nyt sit voidaan näistä kokemuksista noin niin kuin yleisellä tasolla tunnistaa, niin sehän oli esimerkiksi yksi asia, mikä me tunnistettiin, että se ei välttämättä ole ihan itsestäänselvää ja yksiselitteistä ja helppoa niin kuin löytää se koordinaattoritaho. Ja tähän me myös kehitettiin vähän semmoista niin kuin kriteeristölistaa, että kun tämä on samalla lailla kuin monet muut asiat tässä mallissa, että ei voi antaa semmoista yleispätevää, että alueen pitäisi olla x neliökilometriä ja väestöpohjan pitäisi olla x ja koordinaattoritahon pitäisi olla aina tämä tai tämä taho. Se voi olla monia erilaisia tahoja, mutta me luotiin vähän niin kuin
niin kuin ominaisuuslistaa tai semmoista kriteeristölistaa, että minkä tyyppinen tai minkälaisia asioita se koordinaattorin pitää tehdä ja olla. Esimerkiksi yhtenä tärkeänä se, että pitää olla kunnolla resurssoitu sekä rahallisesti että henkilöresursseina. Mutta minkälaisia muunlaisia asioita, jos ajattelee sillä yleisemmällä tasolla, niin mitä me nyt voidaan tästä sanoa, että jos joku lähtee jollain muulla alueella nyt haluaisin lähteä tämmöistä kehittämään vähän siihen sun katsomaan ikään kuin sen alueen ruokajärjestelmää ja miettimään, että no mites tästä nyt sitten luodaan tällaista elinvoimaista, kukoistavaa ruokajärjestelmää, niin mitä siinä sitten niin kuin tapahtuu tai minkälaisiin ongelmiin ehkä voi törmätä tai mitä pitää ottaa huomioon sun mielestä? Joo, se onkin aika hyvä kysymys. No yksi sellainen, mitä pitää varmistaa, että on olemassa, jos mä lähden siitä ehkä enemmän, niin se on se, että pitää resurssoida hyvin, mitä ikinä lähtee tekemään, niitä resursseja tarvitaan. Se resurssi on se osaaminen, mutta se on myös se raha ja se aika. Mm. Eli ne kolme ovat tämmöisiä niin kuin perusedellytyksiä, ja se, että se ei mene niin kuin ihan hetkessä, vaan tämä on, niin kuin, tämä on vähän isompi prosessi, ja silloin pitää resurssoida hyvin, ettei niin kuin odota niin kuin huipputuloksia ilman sitä järkevää resurssointia, niin se on ehkä yksi tämmöinen niin kuin edellytys kaikille. Mm. Mutta sit varmaan niin kuin se tärkeä siinä. Tämä on ehkä vähän semmoinen samalla niin kuin tämmöisen uuden ajatuksen niin kuin myyntiprosessi jollakin tavalla. Ja myyntiprosessissa on aina niin kuin se, että ihmiset etenee eri vauhdilla ja ovat niin kuin eri vaiheissa. Ja jotenkin semmoisessa pitää jotenkin koko ajan niin kuin huomioida se, että missä nämä meidän niin kuin avainpelaajat sitten on ja kuin pitkälle ne ovat päässeet ja mitä ne seuraavaksi niin kuin tarvitsee, että ne pääsee eteenpäin, niin se on niin kuin yksi sellainen tärkeä niin kuin sellainen asia siinä, että ei voi olettaa, että kaikki kehittyy samalla vauhdilla ja samalla innostuksella, vaan jotkut menee nopeammin ja jotkut hitaammin ja kaikille pitää niin kuin löytää jotenkin se oma rooli ja paikka siinä kokonaisuudessa silloin. Mm. Ja sitten varmaan semmoinen ylipäätään niin semmoinen niinku johtamis niinku aspekti ei saa myöskään unohtua, että pitää olla se yhteinen tavoitekuva ja semmoinen niinku tähän halutaan päästä. Ja sitten pitää olla sitä johtajuutta, jollain pitää se olla. Se ei aina tarvitse olla niin formaali johtajuus, mutta se pitää olla se joka koko ajan osoittaa, että tuossa on se meidän tavoitekuva, sinne ollaan menossa. Mm. Se voi olla, että se on siinä osittain siinä resurssoinnissa tai joku, joka mahdollistaa sen kaiken, mutta semmoinen tietynlainen johtajuus pitää niin kuin olla, koska muuten se ei niin kuin pysy vauhdissa niin kuin se prosessi. Mm. Ja eikö ylipäätäänkin, niin kuin, ainakin mä aina ajattelen, että mä oon enemmän ehkä asiaorientoitunut ihminen, ja mä olen enemmän tehnyt, juuri pohtinut siellä kirjoituspöydän ääressä niitä malleja, ja sä oot sitten taas ollut siellä Ahvenanmaalla, ja ainakin näin niin kuin sivusta katsottuna tuntuu, että ihan valtavasti täytyy niin kuin huomata ja varata, niin kuin resurssoida aikaa siihen niin kuin ihmisiin ja ihmisten, vähän nyt tuohon, mitä sä jo niin kuin sivusit siinä, että pitää löytää niin kuin jokaiselle semmoinen oma eteneminen ja pitää olla sitä johtajuutta ja semmoista, mutta mun mielestä se on asia, mikä ehkä kannattaa erikseen vielä jotenkin nostaa esille tai huomauttaa, että sitä ei pidä millään lailla aliarvioida sitä niin kuin ihmisaspektia ja miten paljon tarvitaan semmoista henkilökohtaista kontaktia ja niiden asioiden läpikäymistä ja niin edespäin. Erityisesti tämmöisessä, jossa on niin kuin vähän kyse siitä ajatusmallien muuttamisesta ja niin kuin sä sanoit, niin tavallaan uuden ajatuksen myyntiprosessista, niin musta se tuntuu tosi keskeiseltä se
aspekti. Niin, no, ihminenhän on keskellä tätä kaikkea. Mm. Eihän näitä järjestelmiä edes syntyisi, jos se ihmisaspekti ei olisi siellä. Ja sehän on niinku sen, oikeastaan sen kaiken A ja O. Mm. Että jokainen yksilö niinku löytää sen oman roolin, sen oman innostuksen ja sen voiman ja sen kautta niin kuin lähtee tekemään. Sitten ei oikeastaan vähän niin kuin mihin sä viittasit aiemmin, että kaikki löytää tässä järjestelmässä sitten sen oman roolin, mutta vaan se, että pääsee niin kuin siihen. Ja mitä nyt ollaan kuitenkin nähty just Ahvenanmaalla, että monet niin kuin yksilöiden kauttahan tämä kaikki tapahtuu, että me nähdään, kun yksilö yhtäkkiä niin kuin löytää tämän juttunsa ja kaikki niin kuin palikat loksahtaa paikoilleen ja sitten se vaan niin kuin lähtee se toiminta. Mm. Se on mahtavaa nähdä, kun se tapahtuu, mutta sen pitää niin kuin edellytykset sille pitää antaa. Mm, totta. No, ehkä sitten viimeiseksi, niin mitäs nyt sitten, nyt niin kuin projekti loppu. Nyt me äänitetään tätä tammikuussa 2019 ja projekti loppu tuossa vuoden loppuun, niin mitä me nyt tehdään? Miksi? Koska mulla on sellainen käsitys, että nämä niin kuin elinvoimaiset ja kukoistavat ruokajärjestelmät on aika tärkeä asia meille ja me pidetään sitä niin kuin semmoisena, mikä kiinnostaa meitä, niin mitäs nyt sitten tämän jälkeen? Niin mitä Inveniire tekee? Mitä me tehdään tai tehdäänkö me, jatketaanko me tätä vai mitäs sitten? No kyllähän varmaan nyt nämä viimeiset vuodet tässä on niin kuin osoittaneet meille, että tämä on aivan älyttömän tärkeä asia. Ja jos me katsotaan maailmanmenoa ja ruoantuotantoa niin kuin myös niin kuin globaalisella tasolla, niin kyllähän niin kuin tämä asia on ajankohtainen ja tulee koko ajan ajankohtaisemmaksi. Ja tässä on ihan valtava työkenttä meille. Mm. Löytää näitä uusia liiketoimintamalleja, löytää näitä uusia niin kuin kokonaisuuksia. Se, että tämmöiset alueet, niin kuin Ahvenanmaa esimerkiksi, että se nyt pystyisi myös niin kuin hyödyntämään vahvuutensa ja tehdä siitä jollakin tavalla sitten se lähde kaikille kasvulle ja uudelle ajattelulle, niin kyllähän se tämmöisille strategiakonsulteille ja viestintäihmisille mitä me nyt, ja muutosagenteille, mitä me nyt ollaan, niin kyllähän työkenttää löytyy. Mm. Aivan. Ja tämä on, eikö niin, kun mä tulkitsen, että tämä on meille niin kuin henkilökohtaisesti semmoinen tärkeä asia, tai minkä parissa me niin kuin halutaan tehdä töitä. Niin, sehän on niin kuin vähän se meidän missio tässä maailmassa yrittää muuttaa elintarvikejärjestelmä paremmiksi. Mm. Eli summa summarum, jatkamme siis näiden parissa. Vaikka projekti loppui, niin me nyt kuitenkin jatketaan näitä samoja asioita eteenpäin. Näin on. Okei. Mä luulen, että siinä tuli nyt aika kattavasti käytyä läpi, että mitä ollaan tehty projektin aikana ja mitä siitä nyt niin kuin voidaan oppia ja niin edespäin. Ja tosiaan ne materiaalit ja tuotokset on olevissa ja saatavissa ja olemassa ja niihin löytyy linkitykset tästä tämän podcastin lähettyviltä. En osaa sanoa, onko alta vai vierestä vai päältä, mutta kuitenkin. Se oli varmaan suunnilleen siinä tämä meidän keskustelu. Kiitos paljon. Kiitos.